Kuule, ei tästä nyt taida tulla oikein mitään, mutta tuo meille, mä olin just leipomassa. Joo, sunnuntai. Leivot sä tosiaan ihan itse? Jep. Ihana tuoksu. Tekniikasta sä et juuri ymmärrä, mutta pulla on hyvä. Niin, mä oon tämmönen tee se itse mies ja ikuinen sunnuntai-lapsi. Valio-jogurtissa on alkuvoimaa. Nyt uutuutena hienonmakuinen luumu. Mahtavaa! Tampooneille on tapahtunut ihan uutta. OB Fleurissä on sileä pinta, siksi se on helppo käyttää, eikä se nukkaa. OB laajenee vain leveyssuuntaan ja on varma. Täysin uusi OB Fleur ei nukkaa eikä vuoda. Vapaus mahtuu pieneen rasiaan. Now! Come on! Texas Ranger! Sunnuntai-jauhot, margariini, munat. Voi vitsi, mä odin hiivan. Ei mulla on aina hiivaa. Sunnuntai kuivahiiva säilyy vaikka vuoden. No mutta tämähän on hyvä keksintö. Nokia. Connecting people. Mutta hei! Brown Plug Control. Joka päivä. Sillä sen kuppimainen harjaspää ja edestakainen harjausliike puhdistavat hampaitteesi lisäksi myös hammasvälit ja ienrajan. Tunnet, kuinka suusi on todella puhdas. Brown Plug Control. Enemmän kuin sähköhammasharja. Meidän perhe vaihtoi Orudikseen. Mitä nopeammin särky lähtee, niin sen parempi. Orudis. Brown Plug Control on niin hyvä, että uskallamme antaa sille kuukauden palautusoikeuden.